Moi! Tänään on myös vähän erilainen video. Sillä tänään tehdään pientä koodausta. Mä laitan tänne tämmösen projektin valmiiksi jo kuin Basic Website. Niin tehdään pieni nettisivu HTML kielellä ja CS voit vähän käyttää ja JavaScriptia. Mä käytän tässä Visual Studio Codea. Sä voit kyllä käyttää tietysti normaalia tekstieditoriakin näihin tiedostoihin, mutta täällä Visual Studio Codeissa mä vaan menen tänne, laitan tässä tiedostokuvakkeesta klikkaa. Laitan tänne index.html. Siinä on yleensä mitä netsivuissa on, kun sä avaat se, niin sä avaa index-tiedoston. Index.html-tiedosto. Sitten kun ollaan tää avattu, niin voisin tähän nopeasti laittaa pienen pohjan. Tässä on yleensä pohja, mistä kaikki niinku lähtee. Täällä HTML-koodissa. Täällä on HTML-tagi, joka aloituu sitten jokaisen HTML-tagin tai head-tagin tai mikä vaan tukee näitä, niin HTML-tagin, niin täällä on toinen HTML-tagin lopussa, joka merkkaa. Tässä on niinku alueet, missä tulee content tänne HTML-sivulle. Se loppuu kautta merkillä. Sitten body, se on sama. Body-alueeseen tulee kaikki, mikä sivustolla itsessään näkyy. Vaikka teksti tulisi tähän ja kuvat. Mutta sitten head, se on niinku piilotettu. Tänne voi laittaa kaikki CSS-tiedostot, JavaScript-tiedostot, mitä tarvii. Tänne voit sisällyttää myös tähän tiedostoon JavaScriptiin ja CSS. Tässä on niinku pohja. Mutta mä en meinaa tätä pohjaa käyttää, kun täällä Visual Studio Codeissa on pieni aputyökalu, mitä voi käyttää nopeasti saatavilla. Tyhjennetään tästä, niin mä laitan huutomerkin ja panen täpiä. Ja se täyttää tähän valmiin pohjan. Täällä kieli, niin on englanti. Jos mä katsotaan, voitais tää vaikka laittaa suomeksi, eli fi. Se on lyhenne siitä maasta. Tää muuntaa sen toimivaa varmaan niinku uusimmissa selaimissa paremmin, kun se kääntää se UTF-merkkeihin. Tää toinen metatagi, tää Thiefboard, niin muuntaa, että se toimii paremmin noissa puhelimilla. Se muuntaa sen niihin sopivan kokoiseksi. Ja tähän tää title, niin tähän voidaan kirjoittaa mitä siellä yläpalkissa näkyy selaimessa. Mä nyt näytän tästä vaikka tää index.html basic website, niin tää on vaikka title olisi niinku siellä sivussa, mutta tää on vaan Visual Studio Code myös. Nähdään, katsotaan myöhemmin miltä se näyttää. Tähän voi laittaa vaikka noin, netsivu. Sitten body, tähän tulee kaikki mitä näkyy siellä sivustolla itsessään. Jos mä laitan vaikka normaalia tekstiä näkymään tähän, voi laittaa B. Täällä Visual Studio Codeissa niin tää auttaa. Täällä näkyy emmet abbreviation. Silloin kun siinä näkyy yleensä tuo emmet abbreviation, niin silloin voi panna däpiä, niin se täyttää automaattisesti nää nuolet tänne ja tää kauttamerkin loppuun. Niin, sitten tähän voi kirjoittaa vaikka tämä on teksti. Vaikka tommonen. Se on ihan tommonen simppeli. Ja jos me halutaan nyt nähdä se, niin painetaan aika Ctrl+S, niin se tallentaa tämän tiedoston, kun se oli äsken vaan ei ollut tallennettu. Jos me halutaan Visual Studio Coden kautta katsoa se nopeasti, niin tässä ei ihan suoraan ole työkalua. Mutta jos me mennään lisäosa ja etsitään täältä semmonen kuin Live Server. Tämmönen lisäosa. Tää on kyllä aika suosittu. Niin ja mä oon käyttänyt tämmösiä kuin Live Server, 5 Server. Tässä on vähän jotain parempia juttuja, mutta voit valita kumman nyt käytät. Mä voisin laittaa tän 5 Serveri. Niissä molemmissa on vähän samanlainen tuo toiminta. Mut nyt mennään tänne ja sitten täältä, kun me mennään tänne alas nytten, niin täällä missä näkyy tää kello ja täällä näkyy muitakin tää tiedostossa, niin täällä näkyy Go Live-painike. Niin painetaan sitä, niin se on vaan terminaali. Sitten avaa suoraan selaimen, missä on tää sivu auki localhost-osoitteessa. Ja tässä on tää simppeli. Tää 5 Server laittaa tänne oman tämmösen kuvakkeen tänne näkymään. Tässä on sitten tää title, mikä siellä näkyy. Tää 5 Server on myös sillä, että jos sä päivität siellä koodissa suoraan sen tekstin, niin sun ei tarvii ladata se sivua uudestaan, vaan se lataa se sivu uudestaan automaattisesti tää 5 Server. Tai sitten se Live Server, kumpaa sä vaan käytät. Eli jos me mennään tänne takas ja laitetaan tänne 3 pistettä esimerkiksi. Vaikka tuohon loppuun. Ja sitten tää pitää muistaa tallentaa. Ja se päivittyy siellä tietysti. Mutta jos sä haluat tietysti täällä Visual Studio Codeissa tallentaa, niin sä voit laittaa täällä File. Sitten Autosave.
painat vaan tätä, niin se laittaa automaattisen tallennuksen päälle. Mutta jos me nyt mennään, kun me ollaan päivittää teksti 3 pisteellä, niin jos me mennään takas sinne, niin tää on suoraan päivitty. Ei tarvinnut laittaa sivua uudestaan tästä vaan. Ja jos haluat nyt niinku otsikon, semmosen isomman tekstin, niin sitä ei tarvitse tuota P-täkiä niin kasvattaa mitenkään, vaan sä voit laittaa vaan H1. Se on jo ihan vaikka... Laitetaan tähän nyt vaikka näin. Sitten mennään. Niin siinä on vähän isompi teksti ja bordattu. Tämä paksumpi fontti. Sitten täällä on muitakin vaikka H1:stä H6. Jos mä laitan vaikka H4 ja mennään takaisin, niin se on vähän pienempi otsikko. H1 on noista isoin ja sitten H6 on pieni ja siinä välillä on nuo kaikki H4, H5 ja H6 ja niin. Ja nyt voitais vähän mennä vaikka miten käytetään CSS. En tiedä miten se lausutaan suomeksi, mutta joo. CSS on niin kuin Cascading Style Sheet lyhennettynä siitä. Ja voidaan luoda semmonen, menen valvoa uudestaan vaan tänne, päät tätä ja sitten laitetaan vaikka style.css. .css on loppupäätä sille, mutta jos me laitetaan tänne vaikka, tää CSS on vähän erilainen. Tää ei ole samalla kuin tuo HTML. Jos me halutaan vaikka vaihtaa ihan vaan väriä tuolle tekstille, me valitaan vaikka tuo P-täki. Laitetaan siihen P. Sitten laitetaan, mä en oikein muista mitä se lukee tänään. Laitetaan tuosta Enteri, sitten laitetaan Color. Tää Visual Studio Code näyttää meillä täällä esimerkkejä, mitä voisi tähän laittaa. Mutta sitten laitetaan tähän tabia, niin se täyttää automaattisesti. Tähän voi sitten laittaa vaikka Aqua, mikä tuossa on. Se on niinku varmaan veden värinen enemmän. Ja varmaan huomaat, että täällä näkyy aika paljon näitä päivitetty. Koska me laitettiin automaattinen tallennus, niin aina kun me kirjoitetaan jotain, niin oliko 100 millisekunnin välein, niin se tallentaa, jos ei ole kirjoitettu sen jälkeen. Mutta jos me mennään takaisin, niin ei täällä ole mitään tapahtunut. Koska meidän pitää vielä tuoda tää CSS-tiedosto tuonne HTML, koska se on vaan nyt erillinen tiedosto, mistä tää sivusto ei edes tiedä oikein. Elikkä me mennään takaisin tänne index.htmlään, sitten mennään tänne headiin. Yleensä se on täällä headissä se style.css tuonti. Sitten laitetaan tähän link, niin tää ehdottaa jo. Ja pystytään täällä vaan nopeasti laittaa 2.css. Niin se laittaa tämmösen tänne. Kun tämä on täällä, niin nyt voi mennä. Ja nyt se on täällä Aquan värinen. En tiedä kuinka hyvin näkyy tuo, mutta sitten laitetaan vaikka tänne ihan vain joku pieni kuva. Mä latasin tuossa nopeasti semmosen ihan simppelin joulukuvan, jossa on joulukuusi. Mä laitoin sen tänne samaan kansioon. Latasi. Se on tämmönen. Ja se on vähän pitkä tuo nimi. Jos mä painetaan täällä nopeasti vaan F2, niin pystytään nopeasti käyttää pikanäppäimen nimeä. Siinä voisi laittaa vaikka tähän image.jpg. Niin se on lyhyempi, ei tarvi niin paljon. Mut me voidaan lisätä tänne nyt tää kuva, jos me laitetaan tänne IMG-taki. Sitten laitetaan tuosta nopeasti vaikka tabi. Sitten mä yleensä laitan pisteen tähän, mut sun ei tarvii. Mutta tää voi laittaa vaikka suoraan tähän image.jpg suoraan tähän. Mä laitan yleensä näin, mutta tähän tutoriaalille mä laitan vaan ihan image.jpg. Tää altti on sillä, että jos se kuva ei näy, jos se on vaikka toimijassa selaimessa, niin siinä tilalla näkyy tää alt-teksti. Eli jos sulla on vaikka toimijassa selaimessa tää kuva, niin se näyttää tämän tekstin siinä tilalla. Voi laittaa vaikka joulupuu, vaikka tommonen. En voi ihan tiedä miten se näyttäisi esimerkkinä, mutta... Ja jos me nyt mennään takaisin sinne nettisivustolle. Se on ihan järkyttävän kokoinen täällä. Tätä varmaan kannattaa vähän pienentää tässä. Tää on niin kuin, jos sulla on isompi kuva, oot ottanut vaikka puhelimella, niin se on paljon isompi voi olla kuin tämä. Kun siinä on enemmän pikseleitä, niin se täyttää tämän koko ruudun. Nyt jos me halutaan niin kuin pienentää tuota kokoa, niin voidaan suoraan vaikka tästä tehdä se, tai sitten vaihtoehtoisesti voidaan tehdä myös täällä CSS:n kautta. Näitä täällä vaikka, mä laitan width, tää on niin kuin leveys. Tää pitää laittaa prosentteina, voi laittaa pikseleinä, voi laittaa vähän semmoisen kuin remeinä, em. Täällä on aika paljon erilaisia, vaikka WHO, semmosia. Jos mä laitetaan tähän vaikka 100%, tommoinen simppeli. Nyt se niinku täyttää niinku tää alueen, mutta me silti voidaan niinku rullata alaspäin. Koska tuo 100% tekee yksinkertaisesti sillain, että se katsoo mikä tämän koko sivun leveys tässä selaimessa ja laittaa sen näkymään tähän koko sivun leveyteen. Mutta kyllä mä voin tästä toisiakin
muunnuksia käyttää, kuten vaikka pikseleitä. Jos me halutaan tää vaikka 500 pikseliä leveäksi, niin se automaattisesti katsoo mikä ton kuvan korkeus ja leveys ja mittaa siitä, että mikä tarvii korkeudessa laittaa, kun laittaa tähän 500 pikseliä. Tää leveys on nyt 500 pikseliä ja korkeus on nyt, mikä se kuvan korkeus on vaan pienennetty siihen 500 pikseliä. Ja tausta saattaa olla nyt joillekin vähän liian kirkas. Tässä voi saada semmosen tumman tilankin toimimaan. Jos haluat vaikka vaihtaa yksinkertaisesti sen taustan vaikka mustaan tai harmaaseen, niin meidän pitää valita tää bodytagi, koska siihen näkyy kaikki nää. Jos me voidaan täällä body, laitetaan tähän taas nää. Tähän ei laita color, vaan background color, taustan väri. Laitetaan tänne vaikka black ja mennään takaisin. Nyt se on ihan musta. Mutta jos me nyt katsotaan, niin kaikki tekstit on niinku näkymättömiä, mitä me ei ole vielä väriä. Me voidaan tietysti värätä kaikki nämä tekstit erikseen. Se on kyllä jonkin verran värjäämistä, jos on paljon tekstiä erilaisia. Mutta jos haluat vaan yksinkertaisesti vaihtaa koko sivuun kaikki teemat automaattisesti, siinä on helppo tapa. Mutta jos haluat niinku vaan nopeasti tällä samalla P-tagillä, mikä tässäkin on käytetty vaikka akuon väriseksi kaikki nuo H1, H4, mitä me laitettiin sinne. Laitetaan tähän sitten H1, pilkku. Sillä me erotetaan sitten H4, pilkku. Nyt jos me katsotaan, niin kaikki on samalla värillä. Mutta tätäkään ei tarvitse tehdä. Voidaan vaan poistaa niinku tämä ja siirtää suoraan tuo color tänne. Laitetaan tuo aqua-väri katsomaan, niin kaikki tekstit on muuttunut suoraan. Tämmöisiä simppeliä juttuja. Voisin tässä myös näyttää vähän, miten tuo JavaScript toimii. JavaScript on yksinkertaisesti sillain, kun tuo CSS on niin kuin sillä tehdään tyylejä, miten tyylitään, haluatko minkälaisen väriin, minkälaisia kokoja, niin JavaScript on, sillä liikutetaan tavallaan tavaroita ja muunnetaan niiden kokoja, noita värejäkin voi vaihtaa sillä. Se on vähän erilainen. Nyt me luvan tänne vaikka niinku script.js, niin tässä on yksinkertaisesti tämmönen JavaScript-tiedosto, mutta tämäkään ei vielä toimi tuolla koodissa. Ei tämä meidän netsivu tiedä tuosta JavaScript-tiedostostakaan, niin sekin pitää laittaa tänne. Jos laitetaan tänne script, niin tää ehdottaa jo täällä src. Jos laitetaan tähän pelkästään vaikka tää script.js, niin nyt se on tuotu sinne. Ja tää HTML, kun sä laitat näitä juttuja tänne, niin se lukee, yleensä selaimet lukee näitä juttuja täällä ylhäältä alaspäin. Eli jos sulla on tää CSS tässä ekana, niin se lukee sen ekana ennen tätä script.js-tiedostoa. Sitten kun sä on lukenut nää ja katsonut, että mitä näissä lukee, itse se vasta rupeaa niinku katsoa, mitä tässä kuvassa on ja laittaa sitä sinne netsivustolle. Jos sulla on niinku ongelmia niinku jossain nopeudessa, niin kannattaa vähän muuttaa, että mitä ei tarvii ja mitä tarvii, niin lata suora ja mitä ei. Mutta tää JavaScript, se on vähän erikoinen. Me voidaan laittaa tänne muuttuja. Ne on niinku tavallaan, jos sulla on niinku laatikko, niin se olisi tavallaan se muuttuja. Sulla olisi niinku nimetty laatikko. Sä voit ottaa sinne vaikka jonkun tekstin sinne laatikkoon. Niin sitten se, kun sä käyttää sitä laatikkoa jossain muualla täällä koodissa, niin silloin sä käyttää se tekstiä, missä siellä laatikossa on, niin pelkästään sen laatikon nimen tilalla. Se on vähän niinku, että sä, en mä tiedä, siirrät tavaroita sillä. Mutta otetaan vaikka yksinkertaisesti, jos me halutaan vaikka dokumentti. Dokumentti on koko tuo HTML-tiedosto. Ja laitetaan sitten piste, lataa write, niin kun se kirjoittaa suoraan ton päälle. Tätä ei ihan hirveän usein kannata käyttää. Sillä jos sä käytät tätä myöhemmin jossain jutussa, niin se korvaa kaikki edelliset, kaikki kuvat, kaikki. Niin sun sivusto on sen jälkeen ihan tyhjä, mutta tähän esimerkkiin lataan nyt tämä. Sitten voi laittaa sulkeet. Sitten halutaan täällä on tekstiä voi laittaa tähän. Laitetaan toiset pilkut tai sitten lainausmerkit vaihtoehtoisesti, mutta mä käytän yleensä pilkkuja. Ja tähän voi laittaa se, mitä halutaan siellä sivustolla korvattavan tai lisättävän. Siinä on sama juttu, mitä tuolla normaalissa koodissa. Jos halutaan B-täkin, niin laitetaan tähän vaan. Mutta jos mä laitetaan pelkkää tekstiä, niin laitetaan vaan moi. Ja jos me nyt mennään kattoo, niin se on tullut yhtäkkiä tänne ihan alkuun. Nyt tulisi vaikka toinen esimerkki. Jos mä halutaan täällä JavaScriptissä niin kun tulostaa käyttäjälle joku semmonen viesti, niin se pystyy tehdä semmoisen kuin alert. Ja tähän taas nämä sulkeet, niin se avaa tämän sivuston näköjään tähän, koska se pyöritti sen koodin jo, kun se automaattisesti lataa, niin mennään takaisin sinne koodiin. Tähän sitten voi laittaa tämän viestin, mitä haluu, niin lataan tähän vaikka nyt moi, ja sitten mennään takaisin sinne netsivustoon. Ja jos me nyt ladataan tämä sivusto uudestaan, niin tähän tulee tältä sivustolta moi viesti. Tämmöisiä simppelejä juttuja. Mä voin näyttää jollain toisella videolla vähän enemmän juttuja, kun tässä oli vaan tämmöisiä todella simppeleitä juttuja tähän aloitukseen. Mutta joo, en mä tiedä onko tässä nyt
muuta. Ja hyvää joulua muuten. Nyt on jouluaatto, kun te näette tämän videon, tai kyllä se voi olla tietysti, jos te näette sen myöhemmin, niin ei oo enää. Mutta muuten hyvää joulua.